No niin, aloitetaan IPV Kempeleen lehdistötilaisuus. Peli Kempeleen puhtaasti 0-2. Ekana kommentit ykköspalkituilta ja sen jälkeen sitten pelinjohtaja. Timo Ehrola, kommentit tämän päivän taistosta. No, olihan siinä kaiken näköistä taas tässä käy. Ihan semmoista tiukkaa kärkipään kamppailla. Pelattiin hyvin ulkona ja sitten saatiin pari onnenkantamusta tuohon toiselle jaksolle. Eipä ole tuosta oikein muista muuta. No, oma pelaaminen oli aika hyvä mailan varressa. Miten tämä valmistautuminen sitä kärkimatsia teille ilmeisesti meni nappiin? Meni jo ja eikä näin tarvitsen kummoa, mutta kyllä näihin syttyy. Ihan jokainen. Ja huomenna Kuopio. Huomenna Kuopio. Sama systeemi. Kotijoukkue Ville Huhtanen. Tänään oli vähän nihkeitä tuo kokonaisuudessa tuo pelaaminen. Mitä mieltä tämä illan taistosta? No, ensimmäinen jaksohan oli niin kuin meiltä ihan kohtuullista ulkopeliä niin kuin kaveriltakin. Niin siinä ei vaan saatu sitten niistä paikoista mitä oli. Niin juoksuja ja toisessa jaksus sitten, niin siinä ei taas oikein tapahtunut kyllä kovin hirveästi positiivisia asioita. Että se oli kyllä, ei saatu ilmanheittoja kiinni ja ihmeellistä toimintaa välillä, mutta onneksi on huomen peli, niin pääsee tänne kamakettiin sen jälkeen taas tosi toimii. Huomenna on uusi mahdollisuus ja mitä se itse näkisi tuon valmistautumisen tälle päivälle? Oliko siinä jotain sit semmoista, mikä näkyy tänään pelaamisessa? Ei siinä ollut kyllä mitään semmoista, mikä pitäisi pitää. Taukohan meillä oli tossa, mutta ei se kyllä. Kempele pelasi ekalla jaksolla, otti pallot kiinni silloin, milloin piti jotenkin palot, niin se ei saatu mitään ilmaiseksi. Sitten tuli vähän semmoisia pahoissa paikoissa huonoja valintoja, myöntivalintoja, niin ei se sitten lähtenyt aukeamaan siinä vaiheessa millään. Valmistautuminen oli ihan normaali, eikä ei voi niinku sitä syyttää, että pitää nyt osata valmistautua tässä vaiheessa. Että ei aina se peli ei kulkea, mutta ei sen pitki. Joo, kaveri oli hyvä ja ansaitsi pisteet. Huomenna meillä sitten uusi mahdollisuus. Onko mitään kysymyksiä ykköspalkituille? Ei ilmeisesti tuo päästä verryttelemään. Jatketaan pelinjohtajien kanssa. Tiivistäkään ja aloitetaan sanoa. Juha-Matti Ranta, tänään tärkeät 3 pistettä. Oli teiltä ihan hyvä esitys. Kommentit päivän pelistä. Joo. Oli kyllä tosi maukas voitto. Ollaan täällä aika tosi monta vuotta peräkkäin tosi heikkoja ja varmaan 3 pistettä saatu koskaan. Ja ulkona pelattiin erittäin hyvin. Saatiin sisällä saatiin apuja vastustajalta, mutta mun mielestä ulkopeli oli täysin ansaittu voitto ja hyvin saatiin tilannetta siinä aikaiseksi. Mutta kyllä se ulkopeli oli musta tosi timaattista. Se on se päällimmäinen fiilis hetki pelin tauolla. Joo, ajoittain oli vähän kuumempaakin ja oli tuomareiden kanssa nokkapokkaa ja se kuuluu kärkimatsiin ja kyllä saatiin hyvin tunnelmaa kentällä ja kentän laidalla. Ja joo, se oli itse asiassa aika vaikea peli meillä, että siinä oltiin aika huonoja kaarella ja sitten meidän kaverit kävi kuumana kuin hellan koukku. Sitten vastustajan lukkari on tosi hyvä lukkari ja hyvä käyttää semmoiset tilanteet hyväksi, kun äijillä on keskittyminen jossakin muualla kuin tekemisessä. Ehkä vaan tipsinä musta saa vielä tiukemmin tuumarit ottaa ohjeet käsiin minun kaverina rahoitella niitä. Niin kuin lopussa tulit Viruhliin, niin samaan malliin vaan jo aikaisemmin, niin se rauhoittuu se tekeminen niin kuin teillä ja meillä ja kaikilla. Että sillä on vaan tiukasti, että näytätte kukaan oppilaan. Hommat on niin paremmin. Tämä oli tunnetta ja se kuuluu peliin. Kyllä. Kotijoukkue Petri Tuuva, ensimmäinen kotitappio. Nyt on nähnyt päivänvaloa ja huomenna päivä uusi. Mites tämä matsi käydään läpi ja sitten suunnataan huomiseen? Siinä kommentit. No, tämä tietysti oli vähän, Kempele halusi voittaa paljon enemmän.
Kempelehän siellä tuomareiden kanssa taisteli, että sinne huomasin, että me ei tunne, että se oli jossain ihan muualla. Me nyt pelailtiin. Kempele pelasi paremmin. Ne oli pesispelissä ja me oltiin niin kuin muualla. Tolleen. Eka jakso oli ihan ok paikkoja. Jos olisi pikkasen on kotiutta, jos olisi ollut paremmin, niin se olisi voinut kääntyä meille. Mutta toisille jakson sitten saivat niin kuin, tosiaan kaksi läpilyöntiä. Nyt ei mene koko ajan suoritustaso vaan laskea. Sen jälkeen Kempele vei tuho peliä ja ansaitsi voittonsa. Näin ne tulee pitkässä juoksussa tällaisia. En voi mitään muuteta siis semmoista, niin kuin, ettei tässä mitään ukkoja käy muuttamaan sen enempää kuin mitä on suunnitellut muutokset. Sitä pitää korostaa, että huomiseksi suunniteltu, että vähän vaihdetaan. Mutta ne tehdään ihan niin kuin suunniteltu. Ei mene tässä ole hirveän huolissaan, että näitä tulee. Tietysti tuo ilme olisi saanut, että sitä autetaan ja muuta. Sehän siinä on vähän ilkeä, mutta eikä nyt kukaan uskonut, mutta kaikki pelit tuossa voitettaisiin heittämällä. Nämä on kumminkin tiukkoja pelejä, ja jos se jää ton verran, Kempele tosiaan halusi voittaa, niin se ansaitsi sen.